Ensimaanantain elokuva on ranskalaistrilleri nimeltään Murhaaja soittaa. Pääosassa Catherine Deneuve. Tämä ilta jatkuu uutisilla, joten näkemiin täältä MTV:stä. Tässä vielä TV-uutiset, hyvää myöhäisiltaa. Myös Suomen hallitus joutunee lähiaikoina tarkistamaan kantaansa Euroopan talousaluetta ETA:ta koskeviin neuvotteluihin. Ulkoministeri Pertti Paasio sanoi nyt illalla, että Holkerin hallitus joutuu pyytämään eduskunnalta uudet neuvotteluvaltuudet ETA-sopimuksen aikaansaamiseksi. Paasion mukaan nykyiset neuvotteluvaltuudet perustuvat hallituksen eduskunnalle vuosi sitten antamaan tiedonantoon. Paasio esitti arvionsa Portugalissa presidentti Mauno Koiviston kolmipäiväisen valtiovierailun yhteydessä. Presidentti on tavannut ensimmäisen vierailupäivänsä aikana Portugalin korkeinta johtoa. Myös näissä neuvotteluissa on käsitelty muun muassa Euroopan yhdentymisneuvotteluja. Norjaa muodostettaneen työväenpuolueen hallitus mahdollisesti jo perjantaina. Keskustapuolue ilmoitti illalla tukevansa työväenpuolueen hallitusta, mikä merkinnee Gro Harlem Brundtlandin johtaman vähemmistöhallituksen syntymistä. Norjan keskusta-oikeistolainen vähemmistöhallitus joutui tänään eroamaan Euroopan yhteisöä koskevien erimielisyyksien takia. Pääministeri Jan P. Syysse ilmoitti olevansa valmis myös uuden hallituksen muodostamiseen, mutta keskustapuolueen ilmoitus tarkoittanee Syyssen toiveiden kariutumista. YK:n turvallisuusneuvosto on illalla hyväksynyt uuden Irakin vastaisen päätöslauselman. Päätöslauselma velvoittaa Irakin maksamaan sotakorvauksia ja vaatii panttivankien vapauttamista. YK:n jäsenmaita pyydetään myös keräämään tietoja ihmisoikeusrikkomuksista Irakin miehittämässä Kuwaitissa. Uusi päätöslauselma panee Irakin vastuuseen niistä ihmisoikeuksien loukkauksista ja taloudellisista vahingoista, joita sen hyökkäys Kuwaitiin on aiheuttanut. Kun jäsenmaita kehotetaan keräämään todisteita Irakin ihmisoikeusrikoksista ja valmistelemaan korvausvaatimuksia taloudellisista menetyksistä, se on ensimmäinen epäsuora viittaus siihen, että Saddam Husseinia saattaa vielä odottaa sotarikosoikeudenkäyntiä. Se lisää psykologista painetta Saddam Husseinia vastaan ja siirtää huomion taas Israelista Irakiin. Turvallisuusneuvoston 15 jäsenestä 13 äänesti päätöslauselman puolesta. Kukaan ei äänestänyt vastaan, Kuuba ja Jemen pidättyivät. Irakia vaaditaan päästämään panttivangit vapaiksi ja toimittamaan ruokaa ja vettä lähetystöille, joita sen joukot piirittävät Kuwaitin pääkaupungissa. Jos Irak ei tottele, sitä uhataan uusilla toimenpiteillä. Päätöslauselma ei täsmennä niiden laatua, mutta Irakin pääkaupungissa on tuskin jäänyt huomaamatta, että myös turvallisuusneuvoston sotilaskomitea on kutsuttu koolle myöhemmin tänään. Sotilaskomitea koostuu 5 pysyvän jäsenmaan korkea-arvoisista upseereista. Sen tehtävä on suunnitella YK:n sotilaallista toimintaa ja tehdä siitä ehdotuksia turvallisuusneuvostolle. Vajaat 300 Irakissa ja Kuwaitissa panttivankina ollutta ranskalaista on päässyt illalla lähtemään kotimaahansa. Ranskalaisia kuljettava Irakin lentoyhtiön kone lähti Bagdadista muutama tunti sitten. Koneessa on mukana myös Ranskan Kuwaitin lähetystön henkilökunta. Kone vie palumatkallaan mukanaan lääketarvikkeita Irakiin. Suomesta toimitetaan suoraan Neuvostokarjalaan ensi talvena elintarvikkeita. Joensuussa pidetyssä maiden välisissä neuvotteluissa sovittiin, että naudanlihaa viedään 1,6 miljoonaa kiloa, ruokaperunaa 3 miljoonaa kiloa ja keväällä vielä siemenperunaa. Maksuksi Suomeen tuodaan Neuvostoliitosta raakapuuta. Maatalousviranomaiset sovivat lisäksi viljanviljelyn aloittamisesta Lahdenpohjassa. Tämä kesän sato jäi Neuvostokarjalassa poikkeuksellisen huonoksi. Venäjän federaatio aikoo myydä ympäristöä pahimmin pilaavia yrityksiä ulkomaisille sijoittajille. Federaation varapääministeri Igor Gavrilov kertoi yllättävästä noin 500 yritystä koskevasta tarjouksesta tänään Pohjoismaiden ja Itä-Euroopan ympäristöministereiden kokouksessa Helsingissä. Kattava lista yrityksistä valmistunee parin viikon sisällä. Muun muassa Pohjoismaiden investointipankin edustajia on jo kutsuttu tutustumaan ongelmayrityksiin. Täällä kotimaassa lihateollisuuden markkinaosuuksia jaetaan uudelleen. Pohjalainen Itikka, Lihabotnia ja kuopiolainen Lihapolar sulautuvat yhteen. Fuusion kautta syntyy Suomen suurin liha-alan yritys.
Yhdistyvien yritysten osuus maan lihantuotannosta on noin neljännes. Samaan aikaan LSO Foods Oy harkitsee supistuksia Lahden tehtaillaan. YT-neuvottelut asiasta on aloitettu tänään ja supistukset koskisivat noin 150 työntekijää ja toimihenkilöä. Työttömyyseläkkeen ikäraja nousee ensi vuoden alusta alkaen takaisin 60 vuoteen. Ikäraja alennettiin tilapäisesti vuonna 1985 siten, että 55 vuotta täyttäneillä pitkäaikaistyöttömillä oli mahdollisuus päästä eläkkeelle. Ensi vuoden alusta lähtien työttömyyseläkkeen voivat saada vuonna 1931 syntyneet. Ja vielä huomisen sääennuste, joka pitää sisällään ennusteen lumisateista ja myrskystä. Illan ja yön aikana maahamme leviää lounaista sadealue, joka voi sisämaassa huomenna tulla lumena. Sää on siten lähes koko maassa huomenna pilvistä, joskin Lapissa pilvipeite voi hieman rakoilla. Lämpötilat ovat +5 ja Lapin muutaman -asteen välillä. Ja myrskyvaroitus annetaan kartassa näkyville merialueille. Kaakkoistuulta 23 metriä sekunnissa. Ja Euroopassa on ollut tänään tällaista. Pohjois- ja Keski-Euroopan lämpötilat ovat vaihdelleet 6 ja 10 asteen välillä. Etelä-Euroopassa on vielä päästy hyvinkin yli 20 asteeseen. Tässä kaikki TV-uutisista tältä illalta. Hyvää yötä.